Que eres tan ialen, se minua pelota. Minne vie, mihin aikaan, mihin paikkaan, mä vielä joudunkaan. Miksi syksy aina vie? Niin. Se on jo onks täällä taas, ja tervetuloa kuuntelemaan jo pari. Ja tässä jo taas mennä. Taas mennä keskustaan. Syy miksi mä oon menossa, no mä menen mielenterveysyksikköön juttelemaan. Mä olen jo käynyt sen monet kerrat. Masennuksen aikana mä kävin juttelemassa. Ja se on mun mielestä vähän niinku auttanut. Sen juttelu. Se näyttää kaiken näköis musiikkiakin. Siinä varten mulla on tämäkin mukana aina. Jos mä menen keskustaan, niin silloinkin on tää mukana. Mä en pysty ole ilman nimellä. Nimellä täytyy olla aina mukana, jos mä menen jonnekin. Niin sen täytyy olla aina mukana, koska mä olen tottunut siihen, sen täytyy olla mukana. Et, joo. Mä olin just lähdössä, tai olen lähdössä keskustaan suuntaan. Joo. Kyllä näin edes toimi, nää 64 gigainen muistikortti tässä puhelimessa. Lainoja. Kyllä se voi myös toimimaan. Et. Sitten mulla on muistikortti puhelimessa. Keskiviikkona muuten selvi, mulla on YouTube vai ei. Mitä veikkaatte? Mulla on vai ei? Mä välein ei blokata. Mut toisaalta mä välein vähän molempiin. Et. Näin. Juu. Mä en mä olen vähän molempiin. En mä tiedä miksi. Et mä olen mut. Joo. Mä olen vaan tutustunut yhteen naapuriin vaan, en muihin naapureihin. Ihan se naapuri, johon mä olen tutustunut, se näytti yhden bändin. Mä voinkin se kirjata tähän. Näytölle. Voin ne osaa lausuta sitä. No, se on ufait. No, more. No, mä kirjoitan sen kumminkin tähän. Mä jos muistan kirjoittaa. Joo. Miksi toi ei kulje? Miksi noi aamus jo on aina tuossa? Miksi se joku menee? Mua katso. Hänellä on kertoo mopoauton. Miksi hän ei sillä kulje? Näin varmaan kulkee, mutta ei näin. Miksi koulu aamus kulje? En mä tiedä. Ihan sama.
vähän nää tihkuttaa, mut ei sada vielä kunnolla. Mut siinä on vähän tihkuttaa. Et näin. Mä harmittaa, kun ei voi enää striimata. Täytyy olla joko vähintään 1000 tilaajaa tai käyttöjärjestelmä Android 5.0 tai uudempi. Nyt me ei keritä mennä, tai minä mennä. Ai, joku nuuska. Nuuska oli tuossa maassa. Tasana. Mitäs tuolla kaukana tapahtuu? Tuolla kaukana. En tiedä mitä tuolla tapahtuu. Onneksi voi videoita vielä tehdä. Videoita vielä tehdä. Voi tehdä. Ja voi muuten pleikkarilla streamata. Mä testaan loman striimauksen lomaa aikana. Pystyks S8-lla striimaamaan, vaikka siinä on joku käyttöjärjestelmä, joku muistaakseni 7.0 katsoisi Wikipediasta. Pystyks sillä sit striimaamaan, vaikka mulla olis vähintään nilaji. Tällä ei aina pysty. Näin. Vähän kutittaa tuo. Joo. Ei, ei se on just tuossa kävellyt vielä. Voi per... No. Kai me jo ne ensin päästä ohi. Sieltä tulla. Miten me päästä, tai minä pääsen ohi tosta? Ilman, että se ajan päät. Tai patittaa. Ei, onks siellä mitään noin? En mä tiedä. Nollainen rekka tuossa ja niin poispäin. En tiedä sit. Joo. Ihmeen rekka. Tollanen. On siellä. No, anamme. Miksi se peruuttaa?
Ei no ei ollut kai tässä. Mitä mä oikein sekoilen? No. Se on tollanen katusivu johonen. Tai tollanen. Mitä nyt tulee? Nyt. Nollanen kone. Mikä toi kone on? Joka siivoo katuja. Mitä sen nimi on? Mä en tiedä. No nimeä. Voitteko sit auttaa minu? Et joo. Mun ei alun perin pitänyt kuvaa videota, mutta... Siellä on koira. Koira menee tai haukkuu. Et näin. Ei se ollutkaan tästä. Ja meillä hulkut vielä. Näytti vaan kaukaa, et se olisi ollut. Mut ei näköjäs ollut. Kaan. Juu. Juu. Ei siinä enää tihkutakaan. Tässä kohtaa ainakaan. Entä näin? Täällä toinen tollanen. Tollanen sieltä taas meni. Mä näin eilen sinne se spotterilista kuin parempi soittolista kuin sulla saatana. Ja tänään aloin uuden sinne kuin Suomi Finland perkele hashtagilla vielä perään. Ja mun pitäisi tehdä sinne se soittolista, missä on vaan englanti biisejä. Et joo. Vaan englantia, niin vois päin. Olis suomalaisia yhtiöitä, niin ne kan joku laulaa kaksi englantia, niin sinne vaan. Esimerkiksi ton Arjen Koivusen biisin, nehän on englantiksi. Ja Lordin biisit ja kaikki englantin biisit, mitä mä tiedän. Tule English soittolistaan. Sitten mulla olisi jo 100 soittolista Spotterissa. Juu. Hei! Mun on pakko sanoa, että Färmyltä on uusi biisi tullut taas tänä vuonna. Hänet on tullut tänä vuonna 2 uutta biisiä. Niiden nimet on Mombasa ja Papy Mama. Joo. Molemmat on ihan hyviä biisejä. Et näin.
ehkä mä nyt lopettelen nähän näin turhan paskan höpöttely. Ja se on. Nyt katkaa tilat, onko mennä, ja se on moi.